Semmosta on tehty näköinen porukka. Aina. Olin melkein varma, että siellä on porukka, mutta ei ollut onneksi. Nyt se hulit koskaan pelata. Miten sä oot saanut ammuttua mua? Sä oot mun vieressä, mutta ihan... Mitä sä oot? Mä en ollut kuollut. Mut iso pakko. Mä en vaan saa mulla vaan. Mut kuten. Sitten mä lähdetään. Mitäs me sitten? Vähän tuonne jäpsille. Kyykyssä mennään. Tuossa. Mennään nähdä sajia, kun vielä lähdetään.
sen takaisin kävelyä. Hää, tuottu mitrattu vemmalle. Hyvä. Hyvä, että kierrettyy. Joo, missä kyllä. On täällä kävelyä. Täällä on panoksi. Hyvä. Tää on mun armoriikin takia. Okay. Jokainen kuoli. Mitä on sitten tätä käyttää? No sitä mä en käytä. Miten? En tarvitse. Kiitos. Tässä hiilataan. Mikä näillä nyt tuli ongelma syystä? Medipäkkeen tarvitaan. Aha, ei voikaan se nyt hiilata. No niin jo.
Täälläkin me käytiin ja... Täällä on joku toinen kyytti. Mikä tuli missä tullaan? Ei, tää kyllä sitä vaan täältä. Mikä ei ole?